Morjes! Meidän Fasteri on nyt palvellut meitä 5,5 kautta ja me normaalisti pistetään vene ulos joskus tuossa maaliskuussa ja nostetaan se ylös joulukuussa, että aika pitkiä kausia mennään ja veneellä on myöskin ajettu jäissä. Ja se tarkoittaa myöskin sitä, että pikkuhiljaa rupeaa veneessä näkymään käytön jälkiä niin vedenpinnan yläpuolella kuin alapuolellakin. Uutena tää veneen pohja lasipuhallettiin ja sitten siihen maalattiin 2 kerrosta Seaboost Overdrive pinnotetta, joka oli tää Seaboostin ensimmäisen sukupolven pinnote. Ja se on nyt pysynyt kyllä ihan hyvässä kunnossa 5,5 kautta. Pikkuhiljaa alkaa esimerkiksi palteissa näkymään kulumia. Palteethan on siinä mielessä aika alttiita, että kun jäissä kääntyy, niin se jää reunahankaan suoraan palteita. Mutta sitten taas esimerkiksi pohjassa, niin siinä on ihan hyvä kalvo vielä jäljellä, ettei sinänsä mitään katastrofia vielä. Mutta se helposti puhdistettavuus, niin sitä mukaan kun se pinnote kuluu ja etenkin jos se alumiini jostain paistaa sitten läpi, niin se kärsii, koska siihen alumiiniin sitten se kasvus tuottaa erittäin kovaa kiinni. Maalauskelit on tietenkin kesällä aivan loistavat ja loma-aikana niin on monasti semmoinen tilanne, että pystyy itse vähän passaamaan ja katsomaan sitten sellainen sopiva parin päivän pätkä, että varmasti ei tule vettä taivaalta tai räntää, että sen takia mun mielestä kesä on hyvää maalausaikaa ja näin loppukesästä vielä erityisesti sitten se, ettei ole mitään siitepölyä ja muuta ilmassa leijuvaa epäpuhtautta, joka sitten tarttuu kiinni maalausjälkeen. Et toki tietenkin jos pääsee sisälle tekemään homman, niin mikä siinä aina parempia. Ja sanotaan näin, että muutenkin ehkä löytyy varmaan mukavampia paikkoja tehdä tämä työ kuin rantakivikossa, että jos on tasasta kenttää tai jotain muuta, missä pystyy tekemään sen, niin hyvä on. Maalatessa on hyvä tietenkin järjestää olosuhteet sellaiset, että on mukava tehdä sitä työtä. Suuri työhän tässä on oikeastaan se karhentaminen, eli voi sanoa, että tämänkin veneen työstämisessä niin sama aika menee siihen pohjan hiomiseen ja karhentamiseen, teippaamiseen kuin sitten kaikkien kolmen kerroksen maalaamiseen yhteensä. Tämä vene on nyt nostettu ylös tämmöiselle rantatrailerille ja tämä on myöskin sitten järjestetty sillä tavalla, että saadaan telat irti veneen pohjasta, että meidän ei tarvitse paikata jälkeenpäin mitään. Et siellä on oikeastaan pohjatelat niin muutamassa kohtaa niin kuin kosketuksessa ton kölikiskon kanssa ja se ei ainakaan mua haittaa ollenkaan, että se on sen verran pienet nämä jäljet, mitä siitä jää niin kuin maalaamatta. Ja sitten mä oon virittänyt tänne tämmösen 2/4 knaapeihin kiinni ja se on siellä sitä varten, että tämä vene olisi helppo ja kevyt kääntää, koska saadaan sitä vipua sitten aina kun sitä käännetään, eli se saadaan kivasti käsiteltyä sitten kun käännetään kyljeltä toiselle ja tässä työskentelyn aikana. Ja siitä on tietenkin erittäin tärkeää myös huolehtia omasta turvallisuudesta, eli katsoa, että kaikki järjestelyt on tehty sillä tavalla, että vene ei pääse kaatumaan mihinkään suuntaan. Ja toinen on sitten tietenkin se, että se mitä hiotaan, niin pyritään myöskin sitten mahdollisimman pitkälle keräämään nämä hiontapölyt ja muut talteen. Että sen voi tehdä monella eri tavalla, että voi märkä hioa paperilla tai tuollaisella rätillä pyyhkii pois nämä pölyt. Nehän on mikromuoveja. Ja sitten toinen vaihtoehto on sitten se, että käytetään sitten hiomakonetta, missä on sitten pölyn poisto, tämmöinen imuri, millä imastaan sitten ne pölyt pois. Maalaamisessa pohjatyö on yksi tärkeimmistä osa-alueista, että siihen kannattaa kiinnittää huomiota ja se työ kannattaa tehdä kunnolla. Että kunnolla karhentaa sen pinnan. Nyt jos puhutaan näistä Seaboostin E-Cyclen pinnasta ja primerista, minkä päälle se maalataan, niin siinä on tietenkin tärkeää se, että siellä alla ei ole mitään
myrkkymaaleja, jotka perustuu eroosioon, jotka on tämmöisiä vähän niin kuin perunajauhomaisia ja ei missään nimissä mitään silikoonimaaleja. Ja silikoonimaaleissa kannattaa vielä muistaa se, että jos sellaisen on sinne laittanut, niin saattaa olla, että sitä silikoonia on kulkeutunut sitten gelkoottiin saakka, että sen tartunnan saaminen on erittäin haastavaa sitten jatkossa, ja siinä kannattaakin sitten ottaa yhteyttä niihin maalin toimittajiin, miltä on ostanut sitten ne maalit, että miten sinne päälle voi turvallisesti sitten maalata. Ja hyvä lähtökohta on tässä Seaboostin pinnoitteessa se, että jos laadukkaasti saa pysymään epoksi primerin päällä, niin siitä on sitten hyvä lähteä eteenpäin, että sitten ollaan varmoilla vesillä. Ja vanhat epoksipinnathan on erittäin hyviä pintoja. Ne vaan karhennetaan ja siihen vedetään sitten uusi epoksi päälle ja sitten lähdetään siitä jatkamaan, että se on turvallinen ja sellaisen epoksin kannattaa jopa sinne alle jättää, koska mitä paksumpi epoksi sulla on, niin se enemmän sulla on kosteussulkua ja suojaa sitten myöskin korroosiolta. Nyt maalataan sitten pohjaan 2 kerrosta epoksiprimeria ja sitten 1 kerros tätä Seaboostin Easy Clean pinnotetta. Tää on erittäin kova pinnote ja uskoisin, että käyttöikä on luokkaa 8 vuotta. Huomattavasti kestävämpi pinnote kuin tää vanha Overdrive. Ja ajatus tässä on se, että ensinnäkin kun se pinta on kova, niin se kestää sitä mekaanista kulumista ilman, että siitä pinnotteesta lähtee mikromuoveja, eli sitä voidaan rauhassa pestä harjoilla, harjaspesukoneilla, harjasmatoilla. Ja sitten myöskin se, että se pinta kestää niin pitkään, että tämä säästynyt resurssi, mitä tässä vuosittaisessa maalaamisessa muuten menisi, niin se voidaan sitten käyttää näihin vaihtoehtoisiin ekologisiin puhdistusmenetelmiin. Ja me tehdään tämä työ sillä tavalla, että pohja hiotaan ensin karkeaksi. Mä käytän mielellään tämmöistä 60 paperia, jolla saa selkeästi sen pinnan karhennettua ja varmistetaan, että saadaan hyvä tartunta. Mun mielestä siinä ei ole mitään järkeä lähteä hienommalla paperilla sitä hiomaan, koska tämä uusi maalipinta kuitenkin tasoittaa sitten nämä hiomajäljet. Ja tämän jälkeen niin maalataan sitten ensimmäisenä päivänä illalla se epoksi ja ensimmäinen kerros ja sitten seuraavana päivänä ne maalataan sitten aamulla toinen epoksikerros ja sitten siihen tää Easy Clean pinnote sitten päälle. No niin, nyt on maalaukset maalattu ja tältä näyttää lopputulos. Ja erittäin näyttävä pinta, vaikka nyt kyseessä onkin käyttövene. Ja tää pinta on ihan tämmönen, melkein voi sanoa, että keraminen lasimainen. Ja tää on kyllä niin kova, että tähän ei millään nailonraapalla tai puuraapalla tai millään harjalla pysty tätä pintaa vaurioittamaan ja se on tietenkin sikäli eduksi sitten, että pitkässä juoksussa niin mitä kuluneempi se pinta on, niin sen helpommin siihen tarttuu eliöt kiinni ja nyt kun meillä on tällainen kova pinta, joka kestää kovaa mekaanista kulutusta, niin se on tietenkin erittäin helppo sitten pitää puhtaana. Ainoa mitä kannattaa välttää on tietenkin sitten kivillä ajamiset ja hiekkarannalle veneen ylösvetämiset ja sitten myöskin tämmöiset sienet, missä on abrasiivisia aineita eli tällaisia hiontapartikkeleita. Ja toinen asia, mitä kannattaa välttää, niin on erilaiset pesuaineet. Että toki varmaan suuri osa pesuaineista on ihan ok, mutta ainakin tekee sitten sen, että kokeilee pienelle alueelle, ettei laita mitään sellaista syövyttävää ainetta, joka sitten haperuttaa sen pinnan tai tekee sen pinnan sitten matottaa sen sillä tavalla, että siihen tarttuu eliöt paremmin kiinni. Parasta tässä on se, että tähän savottaan ei tarvitse ryhtyä nyt kuin vasta 8 vuoden kuluttua. Ei muuta kuin oikein hyviä veneilykesiä ja
8 vuoden kuluttua katsotaan sitten taas uudestaan, että miten tämä homma jatketaan. Kiitos.